Suomalaisuuden tarina alkoi yli 10 000 vuotta sitten, kun viimeinen jääkausi päättyi. Sitten saapuivat ensimmäiset maahanmuuttajat, jotka ryhtyivät rakentamaan yhteistä tulevaisuutta syvällä Pohjolassa. Karuista oloista syntyivät suomalaiset ja suomalaisuus. Tänään voimme olla ylpeitä siitä, mitä me ihmisinä edustamme ja mistä meidät maailmalla tunnetaan. Me tullaan monista eri taustoista. Och talar många olika språk. Many languages. Me ollaan maailman onnellisin kansakunta. Hyvinvointiyhteiskunta, Suomi, joka pitää huolen heikommistaan. Me ollaan menestyvä jalkapallomaa. Ja yhdessä, together, kuljemme kohti entistä menestyvämpää tulevaisuutta. Me olemme koko Suomen joukkue. Me ollaan huuhkajat. Rohkeina, nälkäisinä ja päättäväisinä pelaamme maailman kartalle uudenlaista suomalaisuutta. Me ollaan itsevarmoja. Määrätietoisia. Ja toisiaan kannustava joukko erilaisia ihmisiä. Joukkue, jossa jokaisella on oikeus tavoitella omia unelmiaan. Rohkeus on polttoaineemme, joka roihahtaa kentille ja katsomoissa liekkimereksi. Yhdessä rakennamme avoimempaa Suomea. Tämä kansa tietää yhteisön voiman. Me tarvitsemme elämäämme yhteisiä intohimon aiheita, jotka yhdistävät meitä yli sukupolvien. Moi. Moi. Katso peli. Huuhkajat saa meidät unelmoimaan yhdessä ja uskomaan itseemme. Siksi odotamme kuumeisesti seuraavaa pelipäivää. Väitellään avauskokoonpanosta, pohditaan pelimuodostelmaa. Kun omekkala päälle ja hyvä kannustus. Jalkapallo kentällä ja katsomossa. Meistä jokainen on samanarvoinen. Näin tulee olla myös yhteiskunnassa. Emme anna syrjinnälle tai rasismille senttiäkään tilaa. Monikulttuurisuus on meille voimavara. Huuhkajat kirjoittaa tarinaa suomalaisuudesta, jossa vanhat perinteet kohtaavat uudenlaisen, modernin ja avoimen Suomen. Edustamme tulevaisuuden Suomea, jossa ketään ei jätetä ulkopuolella. Viemme maailmalle Suomi-kuvaa, jossa jokainen saa olla ylpeä taustastaan. Tässä tarinassa jokaisella on paikkansa. Jokainen ihminen on tärkeä. Jokaista palasta tarvitaan. We are Finland. We are Finland. Mi lähtsuomma. Me olemme Suomi.